Ja niin, kaikki katsojat. Se on testissä tänään GTA SA PlayStation 2. Ja nyt on mulla vähän näppäimet on hakuses. Oho. Kaikkea sitä näkee. Niin, näppäimet on hakuses nyt, eli pitäisi löytää. Aseet kääntyy tosta, hyppääkin tästä. Sitten olisiko ollut missäkään se ampumanappi on? Ei oo noin, jos sen tosta tähtäs. Tosta ampu. Okei. Eli nyt 5/5.